Se on Tapio T. Terve, moro, hei! Perinteisen juhannushöntsäpyöräilyn aika. Tervetuloa kyytiin. Se on ajettu nyt kevät, alkukesä 2024 tapahtumakalenteri loppuun pyöräilyjen osalta. Valmistava satanen Brevet 400 yritys DNF, miten se nyt ottaa. Brevet Kissa 200 ja Pirkanö pyöräily. Nyt on kohta kesäloma alakamassa. Hieno fiilis kaiken tuon pyöräilytouhuilun jälkeen. Paljon mukavaa aikaa mukavien ihmisten kanssa lempiharrasteen äärellä. Nyt alkaa tämmönen kesän kuumin lenkkeilysesonki sitten. Kaiken tuon kalenteriin buukatun jälkeen. Hyvää juhannusta! Semmoista spontaania se meikäläisen pyöräilytapahtumiin osallistuminen. Jos nyt mietitään vaikka brevettejä. Menneinä vuosina niitä on aika lennosta keksitty noita omatoimisia 200-sia. Ajettu ihtekseen joskus 200-300 vähän riippuen miten on intoa riittänyt ja sillain. Sitten sitä vaan jotenkin tähän menneelle keväälle, alkukesälle muotoutui semmoinen tapahtumakalenteri. Mä huomasin kalenterista, että nythän siinä on tasan 2 viikon välein kaikkea hauskaa. Mikä hienoa, että kaikille pääsi starttaamaan. Kaikista sai joku hienon kokemuksen. Se mitä on aina kesien jälkeen muistellut sitten kun lomat loppuu ja työarki koittaa. Ja justiin nämä aurinkoisten iltojen hiekkatielenkit näillä seuvuilla. Näitä kannattaa tehdä. Tässä tuli mieleeni muutamalla lauseella tiivistää mitä tuosta tapahtumakalenterin tapahtumista jäi mieleen. Aloitetaan vaikka valmistavasta satasesta. Hieno säätila siinä vapun lämpimissä jälkimainingeissa. Mukava kaveriporukka ajamassa, vanhoja tuttuja, jotka toivat osa jopa omia kavereita ajamaan ja hieno satanen 6 tunnissa. Sitten oli se Brevet 400 yritys. Jarno Gravel-soturi Ponkalan kanssa ei ole koskaan tylsää. Jarnolle terveisiä. Sillä reissulla mä opin sen, että hommat meni putkeen, valmistautumiset, evästelyt, levot ja tankkaukset ja ajamiset ja semmoset. Aina vaan kun kaveri väsähtää, niin sitten tärkeää oppi, että se did not finish -tyyppinen reissu voi olla aivan täydellinen. Mitä oman tekemisen kohdalta tärkeimpänä muistan on se, että ennen kaikkea tuntui asioiden menneen oikein, että olisi siihen 400 teoriassa pystynyt. Hyvä 2 hengen joukkue kautta tiimitekeminen, jos näin asian muotoilen. Mitä jäi mieleen Kissa 200 muuta kuin kuuma päivä ja kissan muotoinen GPS-jälki. 200 tutulla kaveriporukalla nimeltä pyöräilyseuran retkijaosto. Sillä on hieno ranskankielinen nimikin, en muista mikä. Mä en oikeasti osaa ranskaa, mutta Google-kääntäjä osaa. Reitti oli haastava, mäkinen, retrofillarilla tekemistä, kuinkas muuten. 4-henkisessä brevettiporukassa hyvin eritasoisia kuskeja. 2 Pariisinkin käynyttä. Menivät välillä lujempaa ja sitten ottelivat tapahtumaa häntäpäätä. Semmonen hyvä porukka tekeminen.
Sitten jos joku meinas kyydistä tippua, niin aina porukan kannustavat sanat sekä säännöllinen tauotus ja lihashuolto ja evästely ja tämmönen. Yksi toistansa tsempaten saatiin aina letka liikkeelle. Ja vähän sekoiltiin niin sanotussa komot kukkasissa. Kyseinen reittipalvelu oli kaikenlaista kivaa pientä mökkitietä sinne reitille generoinut. Täällä on puu. Huomaakohan ne puuhuomat? Hyvä. Ja ai niin, tietysti hienot kräävelit. Niissä oli sitä jotain. No sitten oli vielä kaikkien hauskuutuksien päälle viimeisenä tapahtumakalenterissa tuo Pirkan yöpyöräily. Viimeinen kerta Hakametsän jäähallilta startaten ja sinne päätyen 134 klassikkoreitille. Sen illan menoa määritteli aika kovasti se 5-lehtinen kierteellinen takapakka, joka käyttöikä oli tommonen vähän päälle 200 kilsaa. Sitten 2 kilsaa lähön jälkeen pakka hemppui. Hyvä, ettei pois paikaltaan tipahtanut. Kuulat oli laakereista jo lennellyt ties minne. Kierteet hajonnut siitä, mistä liek kiinnikkeestä. Se siitä. Ja ihan ymmärrettävästi tapahtumaan huoltoautosta ei varmaan tommosia vaihtoehtoisia pyöräosia, niinkö kierteellisiä vitospakkoja ihan löytynytkään. Sitten hoitivat homman tyylikkäästi Pirkan pyöräilyn huoltotyöntekijät. Kävivät omasta liikkeestään hakemassa sellaisen. Veivät takakiekon mukanaan ja kiinnittivät takapakaan siihen ja toivat sinne tien varteen. Ja me päästiin Otson kanssa puolen tunnin seisoskelun jälkeen jatkaa matkaa. Jos siellä on ne 2 mukavaa pyörähuoltoihmistä linjoilla, niin vielä kerran kiitos. Sinä kylmänä yönä päästiin ajamaan tapahtuma alusta loppuun asti. On se hullu. Ja se on edelleen ehjä. Yes! Laitetaanpa vähän kammenkierrosta koneeseen. Hyvinhän tuo kulkee, eikä pidä pyörä mitään ylimääräistä ääntä. Miksi pitää pyöräillä niin pitkiä matkoja, että ne on itselle jollakin tavalla haaste? Mikä saa lähtemään semmoiselle reissulle, jonka tavoitteena haasteen tai matkan pituudesta riippumatta on selvitä tietyssä aikarajassa määrätty reitti kontrollipisteineen kiertäen aikarajassa maaliin. Olikohan sekavasti sanottu. Mä asiaa pohin ja totesin, että mä tykkään ajaa pyörällä. Siinä se yksinkertaisuus Vesa.
hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet tämän pyöräilyaiheisen videon tekeleen kahtonut. Toivottelen iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti me tapamme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutun juurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Heippa!